mẹ ưa na hết ra xin giờ này xuống bắc cà văn yrit olla hiljaa teeskentelin nukkuvani et huomannut näinkö kyyneleitä. No tartuit matkalaukkuun makuuhuoneeseemme vilkaisit hiiren hiljaa suljit ulko-oven. Jäin yksin makamaan vuoteeseen. Ja mä mietin, ei, kuinka saatoit näin tehdä. Oisit edes voinut selittää, kun vielä eilen kaikki tuntui olevan toisin. Ja mä mietin, hei, minne katosit. Ja miksi en oikein jaksa käsittää? Sängyn reunalla istuin. Ehkä itkin, ehkä en. Epätoivoinen olin, et ollut sattunut jättämäänkään viestiä keittiön pöydällekään. Oisko syynä toinen mies vai etkö enää kyennyt mua sietämään? Ja mä mietin, ei, kuinka saatot näin tehdä, oisit edes voinut selittää, kun vielä eilen kaikki tuntui olevan toisin. Ja mä pelkään, hei, minne katosit ja miksi en oikein jaksa ymmärtää. Kylmä teräs suussani, hei, hei. Ei mikään tikkari. Panen silmät kiinni, yhtäkkiä ovi kello soi ja mietin, voisitko sitten.